Tervetuloa uuden kokoelman esittelyvideon pariin. Ja tällä kertaa emme käy läpi tätä hyllyä, vaan tällä kertaa menemme käymään läpi tätä hyllyä ja aloitamme täältä ylhäältä kulkemalla alas. Tässä on sarjoja. Sarjoja! Meikäläisellä omistuksesta löytyy Heroes, Pako, Lost, Black Sail, Game of Thrones, 17 Show ja Same Field. Että pidän tosi paljon näistä. Osa näistä on tämmösiä erillisiä, tässä on muutama boksi. Tää Same Field boksi on oikein kiva. Vois nää on kaudet täällä tällaisina. Kaikki. Oliks näitä nyt 9 kautta? Joo, siis on 9. Niin ihan hyvin. Hyvin. Tää on ihan kannattava boksi. Ja sit nää levyt on täällä boksissa näin. Että myös ihan taidokkaasti. Joten, jos Seinfeld on mielestäsi hyvä sarja. Tällä hetkellä tämän sarjan toki näkee Netflixistä. En yhtään tiedä, että kuinka kauan. Mutta jos tästä sarjasta tykkää, itse en maksanut tästä boksista kuin joku 4-50. Mun mielestä ihan mainio boksin deeros. Sitten seuraava boksi on vähän hankalampi tapaus. Nimittäin 17 Show boksi. Ja minkä takia tää on hankalampi tapaus? No meikäpä näyttää. Tästä otetaan ensimmäinen. Nää on samalla tavalla nää levyt. Kummispäin se nyt auksikaan. Näin. Ja niin katsokaa miten se tyhmä systeemi tässä boksissa on. Elikkä nää on tämmösinä liuskoina. Kaikki täällä ripinossa. Siis on 5 sinne menee alas. Tästä kun kattoo, siis on 6 ja niin edelleen. Että en tykkää tästä boksin suunnittelusta, vaikka tää näyttää tosi niinku ajanhenkiseltä. Niin tää ei todellakaan oo niinku kiva niinku silleemmin. Että pidän enemmän semmosista. No okei, mä en nyt saa sitä takas. Game of Thronesista kaudet 4-6 omistan tommosina erillisinä. Mutta 1-3 omistan tämmöisessä boksissa, missä näkyy tää kartta. Tällä lailla. Ja takakansi näin. Ja nää tosiaan, mitä tässä takana näkyy, niin nää on ne kansikuvat näissä. Niin ei tarvi tosta boksista ottaa pois noita levyjä. Sitten tän näkönen on 4. seasoni, All Men Must Die. Ja täällä mun mielestä luki, jos ottaa tämän pois, niin siellä lukee Valar Morghulis muistaakseen. Ja tämmöset tekstin deerokset. Vitoskaudessa on tää Lohikäärme ja Tyrion. Ja aina näiden kausien takana on sitten noita hahmokuvia. Ja tässä on sitten tämmösen kohokuvina nämä hahmot. Ja aina näissä takakansissa on noita hahmoja, toki ne on aina rivissä. Yleensä noissa muissa on nimittäin rivissä. Joo. Black Sail näyttää tältä. Mutta Black Sailin levyistä voisin sanoa sen verran vähän kritisoida, että kuten näette, nämä on tosi hölmösti nämä levyt. Osuu tähän helvetin juttuun koko ajan. Eikä niinku, eikä meinaa mennä niinku näihinkään kiinni kunnolla.
Että tosi huono systeemi. Omasta mielestäni heikko, mutta ei kuitenkaan niin heikko kuin tossa Seventeen Soulsissa. Lostit. Oho. Omistan. Näissä on aika lailla nämä ihmisjoukot. Ykköskaus. Kakkoskaus. Kolmoskaus. Neloskaus. Vitoskaus. Ja kutoskaus. Kutoskaus on älyttömän musta. Sitten Prison Break, eli pako. Ykköskaus. Näissä on kaikissa muistaakseni hyvin levyt. Kakkoskaus. Kolmoskaus. Ja neloskaus. Sitten on Heroes. Tää ykköskaus on aika mehevä, mehen boksi. Tässä lukee vaan Heroes. Takana näkyy hahmoja. Olikohan niin näissä kaikissa? Tässä on tämmönen ympyrä, missä on noin hahmoset. Siinä on tommonen takakansi. Ja tässäkin on näköjään tommonen ympyrä. Tää Heroeshan tulee tosta kuusta tai kumpimennyksestä, milloin nää supersankarit saa näitä voimia. Niin ei silleen ihmetytä, että tässä on aina toi ympyrä. Joo. Mitä näistä sarjoista voin sanoa? Niin Heroes, Pako, Lost. Kaikki nuo kolme on mulle tosi nostalgisia ja tärkeitä sarjoja omalla tavallaan. Ehkä, no, jokaisessa on huono loppu. Siis neljäs kaus on heikko Heroes, siis neljäs kaus on tosi heikko Prison Breakissa. Ja Lostissa kutos kaus on tosi heikko. Että se yhdistää noita kaikkia. Black Sail on mukavan tasainen, hyvä kaus, se on siis hyvä sarja. Kaikki neljä kautta on kovia. Game of Thronesissa, unohdin muuten sanoa, että tossa on jo 6 kautta. Mutta löytyy täältä kaudet 7 ja 8. Joo. Ja Game of Thronesissa tosiaan myös vikakaus oli heikko. Näissä tilannekomedioissa Seinfeld on oikein mainio loppuun asti. Mutta Seventeen Soulsissa taas vikakaus on aika lame. Mennään sitten tämän videon toiseen osioon, missä käsitellään Blu-ray-kauhuelokuvat. Niitä on jo tää mun ylärivi täynnä. Ja aloitetaan siitä. Pet Sematary on mun iskän mielestä yksi parhaimpia kauhuelokuvia. Meikäkin dikkaa tästä tosi paljon. Tää oli mun mielestä enemmänkin semmonen koominen, vaikkakin oli tässä omat jännittävätkin hetkensä. Kerran vaan nähty, pitäisi ottaa jossain vaiheessa uusintaa ja ehkä voisi jossain vaiheessa korkata sen remakenkin ja katsoa senkin pois alta. Teamboxi, sen pääsittekin näkemään tuossa top 10 kauhuelokuvat listalla. Tosiaan, ensimmäinen Thing mestariteos, toi toinen, ihan ok. Perjantai 13 hävettää myöntää, mutta en ole tätä vielä nähnyt, mutta jossain vaiheessa eiköhän tämäkin mene katseluun, kun ehdin. Poltergeist, oikein mainio, tämmönen paranormaali riivattu talo tai kummitustalo elokuva, missä rupeaa talossa tapahtumaan paljon paranormaaleja asioita. Tyttö puhumassa TV:n kanssa ja kaikkea. Huikea leffa. Tämä on tuottanutkin Steven Spielberg. Tykkään kyllä erittäin paljon. Ja sitten Steven Spielbergista puheen ollen hänen yhtiä ensimmäisiä tunnetuimpia elokuvia. Tappaja hae renkailla. Oikein tiivistunnelmainen pätkä, vaikka tässä näytetäänkin aika pitkälti vaan
niin kuin pitkää taka-ajoa, mutta kuitenkin todella jännittävä ja tämän päähahmon ilmeistä voi päätellä, että myös tämä on tosi intensiivinen, että tämähän helposti niin kuin ei toimisi ilman tätä päänäyttelijää, joka vetää oikein mainion roolisuorituksen. Oikein jännittävä leffa, pidän. Carrie, aivan loistava tämmönen kauhuklassikko. Meitsi pitää tämän tarinaa niin kuin tosi semmosena klassisena, tosi tunnettuna populaarikulttuurissa, missä Carrielle käy, kun Carrielle käy. Tietää mitä hänelle käy. Tosiaan Brian De Palman ohjaama elokuva. Loistava casting. Tässä on hienoja kohtauksia esimerkiksi Carrien ja hänen äitinsä kanssa. Niiden kemiat toimii tosi vahvasti. Kiusaajat on myös tosi mulkkuja. Ja tämän leffan loppu, eli missä kaikki eskaloituu, on tosi niin kuin eeppistä. Voisi sanoa, että se on niin kuin hieno niin kuin tämmöinen kliimaksi. Sitten kun puhutaan kliimakseista, tässä nyt ei ole ehkä niin tämmöistä suoranaisesti niin erottuvaa loppua kuin Carriessä, koska tää on enemmänkin semmoista tasasta eeppisyyttä siitä lähtien, kun riivaus käy ilmi tai tapahtuu. Mutta Exorcist on mun mielestä yksi parhaimpia kauhuelokuvia, just sen takia, miten tää on kestänyt voimaa, tää leffa, niin kuin tähän päivään asti. Ehdottomasti mestariteos, klassikko, kauhun genressä. Sitten huikea Argento-boksi. Ja vastikään sain katsotuksi koko boksin läpi. Ja omaksi lemppariksi tuli Tenebre, jonka mysteeristä pidin eniten näistä kaikista. Ja siinä oli jotenkin myös parhaimmat tapot. Ja vedellä mässäiltiin oikein hienosti ja luovasti. Näyttelijät oli tosi taidokkaita Tenebressä. Ja se oli tosi yllättävä. Sen käänteet oikeasti niin kuin yllätti mut täysin. Ja tosiaan nämä kaikki leffat on hyviä. Mikään ei näistä on mun mielestä huono. Opera on ehkä heikoin mun mielestä. Mutta siinäkin oli omat hetkensä. Mun mielestä tää on aivan huikea boksi. Ja mä oon tosi tyytyväinen, että mä omistan tän kokoelmassa. Alkuun kun mä olin nähnyt vaan Suspirian. Ja Suspiria oli mulle semmonen keskivertoelokuva. Että pitää semmoista keskitietä. Mut sit kun mä näin ekan kerran tän The Bird with the Crystal Blue Maidsin, niin se niinku toi mulle semmoset vahvuudet, että kyllä mä luotan sit näihin muihinkin elokuviin tässä boksissa. Ja kävikin ilmi, että tää oli oikeesti tosi kannattava ostos. Mainiota tämmöstä mysteeririkoskauhua. Sitten mennään seuraavaan riviin. Ja seuraavalta riviltä löytyy Evil Dead. Ensimmäinen Evil Dead on mökkikauhun ikonisin ja merkittävin teos. Ehdottomasti. Sam Raimin klassikko. Loistavaa gorea ja vaikka tääkin vetää niinku enemmän tai vähemmän pilkes silmäkulmassa, niin tää on niinku eniten näistä kauhua. Kun taas kakkonen, joka oli myös minun top 10 kauhulistallani, niin menee enemmän niinku kauhukomedian puolelle sitten kunnolla. Mut nämä molemmat on aivan huikeita teoksia, sekä kolmasosakin on myös huikea. Sen omistan DVD:nä. Yes. Bruce Campbell. Helvetin kova näyttelijä. Sitten kauhukomediasta lisää. Happy Death Day, joista ensimmäinen osa on oikein mainio tämmönen mysteeri, että kuka on tappaja. Ja loistavasti tämä niin kuin ilvailee tälle Päiväni murmelina -elokuvalle luoden
sen leffan tämmöiseen kauhuteemaan. Mun mielestä tekee sen oikein mainiosti. Tehden myös hauskan tämmöisen teini-slasherin. Meikäläinen arvostaa tätä ekaa tosi paljon. Toka vetää sitten ehkä hieman vähän överimmin, mutta siinä on oma viihdearvonsa tässäkin, vaikka tää ei ole läheskään niin hyvä kuin ensimmäinen osa. Mutta kyllä tää mielellään kattoo ekan perään. Joo. Sitten on tämmönen kauhukomedia kuin Freaky. Ne, jotka tietää Freaky Friday, missä äiti ja tytärä vaihtavat osia, niin tässä tämmönen teinityttö ja murhaaja vaihtavat osia päikseen. Ja se toimii yllättävänkin viihdyttävästi tuoden muutamat tosi verelemässä elävät tapot ja mainiota huumoria, jolla ihan mielellään nauraa senkin verta paljon, että tämän kattoo jopa mielellään uudestaankin. Sitten kauhukomedian yhtiä merkkiteoksia, An American Werewolf in London, jossa on, joka voitti Oscarin erikoistehosteista ja todellakin ansaitsine. Vaikka pidänkin tästä ihmissudesta ja sen muutoksesta tästä leffasta tosi paljon, niin mun mielestä leffan ehdotonta antia on ruumiit. Ruumiit, joille tässä puhutaan. Aivan loistavia. Ja nekin on aivan taidot. Tosi hyvin maskeerattu, siis ihan helvetin. Jopa olisi ansainnut Oscarit maskeerauksessa. En tiedä saiko, en nyt muista. Fright Night. Tässäkin on loistava tämmönen kasarilla tehty tämmönen kauhuilu vämpyyreistä, jossa talossa alkaa tapahtua kummia ja sitten aletaan epäillä naapureita. Mun mielestä tosi tämmönen vekkulimainen, mutta myös erittäinkin semmonen jännittävä tapaus omalla tavallaan. Mun mielestä Fright Night on oikein mainio kauhustelu. Sitten on vastikään tullut, tai ei vastikään, mutta viime vuoden puolella tuli hommattua Frankensteinit 1 sekä 2 hyllyyn. Ja nämä osoittautu niin kuin parhaimmiksi mustavalkokauhupätkiksi. Ja syynä on se, että näissä tosiaan tämä tarina jotenkin niin kuin upposi tosi täysin. Siis mä pidän Frankensteinin hirviön tarinaa niin kuin tosi klassillisena itselle, mutta mä en ollut koskaan nähnyt niin kuin täyspitkää elokuvaa siihen liittyen. Joten kun mä näin noi, niin niissä oli jotenkin samanaikaisesti tosi vahva viihdearvo, mutta myös niin kuin ne koukutti tosi vahvasti tarinallaan. Niissä oli semmoinen niin kuin klassinen tarina. Sitten löytyy It. It on mun mielestä yksi parhaimpia rebootteja, vaikkakin se alkuperäinen oli minisarja ja tämä on elokuva. Tähän on periaatteessa ensimmäinen elokuvaversio, mutta tavallaan tämä on rebuuttaus sarjasta elokuvaksi. Jokseenkin niin, jos voi sanoa, mutta niin kuin mä tykkään tästä paljon enemmän kuin sitä minisarjasta, joka tuli ennen tätä. Osittain sen takia, että jotenkin tämä Pennywise on tosi taidokkaasti tehty. Tämä näyttelee ja vetää aivan huikean roolisuorituksen ja kaikki mihin se pystyy muuttua on tosi hienosti, niin kuin visuaaliset efektit on tosi taidokkaat. Ja nämä lapsinäyttelijät, ne on yhtiä parhaimpia siis. Tässä jos missä on aivan loistavat lapsinäyttelijät. Sitten ei niin yllä ykkösen tasolle, mutta oikein mainio 2. Itistä, jossa ainakin Pennywise saa sanottua hauskan, jos toisenkin, hyvän repliikkinsä ja pääsee loistamaan. Ja aikuiset on ihan hyviä niin kuin tulkintoja näistä lapsihahmoista. Mun mielestä tää on semmonen elokuva, jonka ihan parissa viihtyy, mutta ei ole niin taidokas kokonaisuus esimerkiksi, mitä ensimmäinen osa on. Sitten on The Others, joka on mun mielestä yhtiä parhaimpia kummitustarinoita ja parhaimpia Nicole Kidmanin elokuvia. Siis aivan loistava
tämmönen yllätyksellinen elokuva. Ja tässä on hyvä semmoinen kummitusmainen tunnelma. Tämä ei todellakaan mikään semmoinen nopeatempoinen elokuva, vaan tämä hitaasti kuljettaa tätä tarinaa eteenpäin. Ja mun mielestä se toimii tosi hyvin tällaisissa elokuvissa. Sitten löytyy Hiljainen paikka, Quiet Place, josta tämä eka on mun mielestä aivan loistava niin kuin kauhudraama. Hirviöleffa, jossa hahmot eivät saa puhua. Tämä muuten hirviö kuulee. Tosi taidokkaasti niin kuin tämä kokonaisuus luotu sille, että tässä on hidas, tunnelmallinen alku, mutta sitten lopussa alkaa tapahtumaan ja kunnolla. Meikäläinen niin kuin dikkaa tosi paljon tästä selviytymiselokuvasta. Ja selviytyminen jatkuu Quiet Place 2, mutta kuitenkin tämä kakkonen ei ollut niin hyvä kuin eka. Mutta mä pidin siitä, kuinka tää eroaa vahvasti ekasta ollen niinku toimintapainotteisempi. Ja siitä tulee mieleen esimerkiksi Alien, jossa ykkönen on paljon niinku rauhallisempi verrattuna kakkoseen, joka on paljon räväkämpi. Niin tässä tulee vähän samat fiilikset. Tietenkin siinä mielessä, että Aliensissa on huikea ero. Tässä on kuitenkin tää selviytymistarina ja tässäkin on rauhallisia hetkiä paljon. Mutta hieman enemmän kuitenkin toimintapainotteisuutta kuin ekassa. Tykkään tästäkin. Hyvä jatkoosa. Ei siinä. Sitten löytyy Jackie-elokuvia. Löytyy Sideplay Remake, joka kuuluu mun mielestä yhtiin parhaimpiin remakeihin. Sillä tässä tämä Jackie-nukke saa oikein mainion tarinan ja uuden tavallaan tulkinnan tästä murhaajanukesta. Jos joillekin ei tämän nuken ulkonako uppoa, niin no, harmi, sillä elokuva on oikeasti taidokas IT-elokuvan tuottajilta, jossa voi nähdä jopa pientä semmoista niin kuin samaa vilkkuvaa valoa kuin ITissä. Semmoinen pienimuotoinen samanlainen fiilis tulee tätä kattoessa. Sitten on tähän alkuperäiseen Jackiin tämä viimeinen osa, eli 7. osa, Cult of Jackie, jossa seikkaillaankin tällä kertaa mielisairaalassa. Tämä on ihan hyvä, vanhoja hahmoja tekee paluun ja Jackie pääsee taas teurastamaan. Mun mielestä oikein mainio elokuva, aliarvostettu ehkä Jackie-kentässä. Sitten löytyy Conjuring Boxi, joista voisi sanoa, että tämä alarivi on kultaa, eli Conjuring Creation ja Conjuring 2, ja tämä ylärivi on saipaa. Näin voisin näistä leffoista sanoa upeasti. Mut joo, ei puhuta niistä sen enempää. Sitten on Conjuring 3, joka on mun mielestä paljon heikompi kuin ensimmäiset kaksi, jotka on niinku taidokkaampia elokuvia. Pelottavuuden takia, mutta myös käsikirjoitus ja koskettavuus on paljon niinku suuremmassa, niin se on enemmän tunnetta. Tässä ei ole niin vahvasti tunnetta eikä niin vahvaa kauhua, mutta tässä on ihan hyvin rakennettu mysteeri. Se on ihan toimiva tapaus. Sitten viimeisenä rivinä täällä kauhurivistä löytyy Invisible Man. Ja mulla on tosiaan se alkuperäinen mustavalkoinen Invisible Man näkemättä. Joten sen varmaan tulen jossain vaiheessa katsomaan tämän innoittamana, sillä tästä pidin tosi paljon. Tää oli mun mielestä älyttömän jännittävä elokuva. Hyvä päähenkilö, mutta tosin sillä uhalla tää päähenkilön karisma ehkä napannut niin vahvasti mukaansa kuin olisin toivonut, mutta tässä on kuitenkin niinku suuret hienot niinku jännittävät hetkensä, mistä mä pidän tosi paljon. Juonen kuljetus on tosi hyvä. Ja sitten ehdottomasti mun yksi lempikauhupätki on Get Out, jonka mä oon nähnyt vaan kerran, mutta mun pitäisi ehdottomasti katsoa tää jossain vaiheessa uudelleen, koska tää oli mun mielestä tosi nokkela. Pidin tätä kekseliäänä tarinana. Ehkä mä
ajaudun sitten tekemään tästä niin kuin yksittäisen videon, kun mä katson tän uudestaan. Sitten on Misery, eli piina. Tänkin mä oon nähnyt vaan kerran. Mutta tää oli tosi jännittävä ja intensiivinen. Tätä katsoi ihan noin niinku semmoisen, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Tää oli tämmöstä vähän selviytymistarinaa ja luotiin tosi upeasti niinku jännitystä. Tää on kuuluu ehdottomasti näihin, eikö tääkin eikö tää Stephen King? Tuossa lukee vissiin. Stephen King, joo. Niin sen tarinoihin. Stephen King on kyllä kirjoittanut mahtavia kirjoja. No ei voi muuta sanoa. No. 10 Cloverfield Lane. Mun mielestä tää on vähän lame. Pakko kehua kuitenkin John Goodmanin roolisuoritusta ja hahmoa. Se on hyvä. Mutta mikä tässä epäonnistuu ja pahasti on tän leffan loppu, joka on tosi lame. Ja sen kun on nähnyt, niin sitä vaan niinku vituttaa niin paljon, että jos tää joskus katsoo uudestaan, niin tekis mieli lopettaa tää siihen yhteen tiettyyn kohtaan ennen kuin tulee se ns. Loppu. Varsinainen loppu tässä elokuvassa, sillä no, en viitti spoilata mitään. Kattokaa leffa, niin tiedätte mitä tarkoitan. Mutta muuten tää on tosi intensiivinen ja muussa tapauksessa olisi saattanut olla 4 tähän leffa, mutta koska loppu on vähän mitä on, niin tää on 3 tähän leffa. Sitten, ei välttämättä kauhuleffa, mutta voisi sanoa, että kauhumaisia elementtejä omaava thrilleri, joka on yhtiä synkimpiä thrillereitä ever, eli Seven. Morgan Freeman sekä Brad Pitt tekevät molemmat aivan loistavat roolisuoritukset. Ja tässä on oikeesti rikosleffa, tämmönen niinku rikosleffojen tämmönen mestariteos, merkkiteos. Kannattaa tutustua, jos ei ole vielä tätä kattonut. Kuuluu ehdottomasti niinku jokaisen elokuva-ihmisen sivistykseen. Sitten on Lighthouse. The Witch-elokuvasta en digannut, joten sitä en tule hyllyyn nostamaan. Molemmat on siis Robert Eggersin elokuvia, tää sekä sen noita-leffa. Lighthouses tykkäsin tosi paljon. Tää oli loistava tämmönen leffa, missä on aika pitkälti vaan nämä kaksi merimiestä työskentelemässä majakalla. Ja sitten alkaa pikkuhiljaa tulemaan hulluksi siellä, kun sieltä ei pääse pois ja alkaa kaikki ruoka ja juoma loppumaan. Mun mielestä erittäin niin kuin upea kuvaus niin kuin ihmisestä ja sen niin kuin hulluksi tulemisesta. Ja luotetaan hienosti tämmöiseen niin kuin merimiestunnelmaan tässä. Tosi. Huikeasti. Odotan tosi paljon myös Northmania. Ja toivon, että sekin yltää samalle tasolle kuin Lighthouse, että on myös Eggersin yhtiä parhaimpia. Ettei, jos, niin, no, sen näkee sitten, että tykkäänkö vai en. Sitten on Shining. Ekalla kerralla en niin lämmennyt tälle elokuvalle, mutta tokalla kerralla mä pidin tästä ja huomasin tämän, niin kuin, että minkä takia tää on hyvä leffa. Ja ensikäteenhän tää on hyvä leffa niin kuin Jack Nicholsonin takia ja sen takia, että on niin tunnettu tämä tarina niin suuresti populaarikulttuurissa, että jotenkin tämän ikonisille hetkille, niin mä tykkäsin niistä ikonisista hetkistä niin paljon, että tämän leffan niin kuin semmoinen pienimuotoinen niin kuin semmoinen Kubrickin leffoille tyypillinen niin kuin tyyli, niin mä onnistuin katsoa sen nyt läpi silmien, että vaikka siinä tapahtuu semmosia ei niin kiinnostavia juttuja mun mielestä ja tämmösiä juttuja, mutta no, mä nyt en muista tarkalleen ottaen mitä niitä juttuja nyt oli siinä ennen kuin tää päähahmo muuttuu hulluksi, mutta siinä oli jotain. Sitten viimeisenä leffana, jonka näytän, on Rosemary's Baby, joka on mun mielestä, no,
Kai tää on ihan, ihan ok. Ei mitään mestaritasoa. Tätähän pidetään niinku klassikkona, mutta mun mielestä tää ei oo klassikkoarvon niinku arvoinen elokuva. Tässä oli ihan ok niinku loppu ja tälleen, mutta en mä tiedä. Ehkä tääkin pitäisi joskus katsoa uudestaan. Jos vaikka sitten aukeis vähän paremmin. Joo. Tässä kun ruvetaan käymään tätä hyllyä läpi, niin kyllähän tässä oma aikansa menee, kun nämä kaikki käydään läpi. Mutta lopetellaan tällä kertaa. Ja anteeksi tosiaan, että tämä video tuli vasta tänään, koska mä olin kokonaan unohtanut kuvata tän ja mä en enää ehtinyt kuvata sitä mitenkään niin kuin eiliselle. Mutta kuitenkin pääsitte näkemään tämän sarjan nyt osan maanantai, mutta jatkos tulee tulemaan edelleen sunnuntaina. Joo. Ei siinä mitään. Me nähdään taas ensi videossa, jotenka se on moikka moi!